kuvaa. Ei, kun toi kasepilari puhelin oli kateissa. No sama asia. Se on kärryt. Siellä nyt tähän hätyytellään ja Kauhajokiin. Siellä ympäri on sanoa, että on kärjessä tuonne jokin konnevesi, sen jälkeen Espoo, Noormarkku. Ja Noormarkku pyörähtää, näin nousee vitospaikalle Luumäki. Ja saman tien Luumäki nousee nelospaikalle, Noormarkku nousee vitoseksi. Siellä on konnevedellä kolmien ja kolmeja lähinnä noita ajonkuorituspaineita, nimittäin auto ei nyt kääntynyt ihan niin kuin pitäisi ja nyt pystyy toki jatkamaan, mutta jotain vähän isompaa lukkelmaa on luvassa, nimenomaan Konnevedellä. Osassa kolme ja Lauri tunnuksella mustavalkoinen. Noormarkku vitos paikalla ja näkymättä kertaa alakaarteelle ja tuo Tuonenjoen tilanne. Onko meillä jollakin? Okei, okay, eli ykkösellä on toinen eturengas tyhjä ja kakseiskalla ei ole rengasta ollenkaan. Eikä siellä on eturengas tyhjä kärkikuljettajalla saa nähdä ja nyt on Tuonenjoella ja keskustolla saa mennä. Ja tuossa haetaan ja saa nähdä. Sielläkin renkalla otetaan 7 pistettä Tuonenjoelle 5.